Paavo Suoranta, mies, joka omisti nuoruutensa isänmaalle. Tervetuloa seuraamaan videota Kaukopartio-ritari Paavo Suorannasta. Tykkää ja ota kanava seurantaan. Mannerheim ristinritari Paavo Lauri Matias. Suoranta syntyi 10. joulukuuta 1917 Karstulassa. Paavon vanhemmat olivat Aukusti Suoranta ja Tilda omaa sukua Honkonen. Paavon vanhemmat olivat pientilallisia ja Aukusti isä harjoitti asianhoitoa. Augustin asianhoitotehtävien takia Suorannat muuttivat useasti ja Paavo varttui eri puolella Saarijärven ympäristöä. Paavon perheeseen kuului myös 3 vanhempaa veljeä ja sisar. Paavo oli iloinen ja sosiaalinen persoona, ja joka oli pidetty nuorukainen, muiden kylän poikien ja miesten kanssa Paavo liittyi suojeluskuntaan. Todennäköisesti suojeluskunta ja ajan henki muovasi Patelle vahvan isänmaan hengen. Suojeluskuntaharjoitusten lisäksi Paavo oli innokas urheilija. Hänen suosikkilajinsa oli pesäpallo, mutta hän harrasti myös korkeushyppyä, vaikka olikin ruumiin rakenteeltaan melko lyhyt. Armeijan kutsunnoissa hänen pituudekseen mitattiin vain 154 senttiä. Suorannan Pate astui armeijan harmaisiin 3. syyskuuta 1938. Hänen palveluspaikakseen tuli jääkäri pataljoona 4 Karjalan kannaksella. Kiviniemellä palveli hänen kanssaan myös toinen tuleva Marskin ritari, nimittäin Lauri Törni, johon Pate tutustui. Pate kävi aliupseerikoulun, minkä jälkeen hän toimi rajavalvontatehtävissä. Talvisodan alkua Pate pääsi todistamaan lähietäisyydeltä. Hän oli 30. marraskuuta 1939 Huhdinkylän tähystystornilla ja näki, kuinka kello 6.45 ammuttiin Neuvostoliiton puolelta tykillä valoraketti. Tämän jälkeen neuvostotykistö aloitti pommituksen, mikä kesti noin 3 tuntia. Tästä alkoi Suorannan talvisota. Pate taisteli hiihto-osastossa, jota kutsuttiin 8. divisioonan kaukopartioyksiköksi. Hiihto-osasto sijoitettiin 6. rajakomppaniaan. Suoranta toimi yleensä hiihtopartionsa kärkimiehenä. Talvisodan jälkeen välirauhan aikana Suoranta värvättiin Viipurin alatoimistoon tiedustelijaksi. Tästä alatoimistosta tuli jatkosodassa osasto Vehniäinen. Välirauhan aikana Pate suoritti 7 salaista partiomatkaa Neuvostoliiton puolelle. Ensimmäisillä matkoilla oli mukana Paukkusen Olli, mutta hän lopetti partioretket, koska oli jo perheellinen mies. Paukkusen jälkeinen Suorannan kaveriksi lähti Soini Vanhanen. Pate osallistui välirauhan aikana myös Suomen armeijan ensimmäiselle laskuvarjohyppykurssille ja partioradistikurssille. Jatkosota syttyy ja Viipurin alatoimistosta tulee ensimmäinen komppania, erillinen pataljoona 4. Komppanian päällikkönä toimii Hannes Vehniäinen. Osasto Vehniäisen kaukopartio matkat sijoittuivat pääasiassa Karjalan kannakselle, mikä vaati kaukopartiomiehiltä paljon, koska tiestöjä ja vihollisjoukkoja oli paljon pienellä alalla. Pate toimi kaukopartiomatkoilla yleensä radistina tai partion johtajana. Matkoja Suorannalle kertyi jatkosodan aikana 17. Yhdellä kaukopartioretkellä tuli radioviesti, missä ilmoitettiin, että ylikersantti Paavo Suoranta on nimitetty 2. luokan Mannerheim ristinritariksi 31. elokuuta 1942. Suorannalle tuli myös harvinainen kunnia yletä upseeriksi ilman upseerikoulua, kun hänet ylennettiin vänrikiksi. Lapin sodassa Suoranta osallistui 2 partiomatkalle. Viimeisellä matkalla partio lastasi veneeseen aseet ja muut partiovälineet. Vene kaatui Sotajoella lähellä Ivalon jokea ja osa aseista ja partion tarvikkeista meni joen pohjaan. Tosiasiassa aseet ja varusteet haluttiin pois yksikön kirjanpidosta ja ne kätkettiin osana erillisen pataljoona 4 asekätkentää. Erillinen pataljoona 4 varustautui Neuvostoliiton miehityksen varalle ja oli mukana Stella Polaris-operaatiossa ja asekätkennässä. Suoranta oli vahvasti mukana toiminnassa. Asekätkennän jälkeen hän pääsi Metsähallitukselle töihin. Pate meni naimisiin Liisa Puurusen kanssa 25. marraskuuta
1945 Pate ei voinut käyttää häissä sotilaspukua, koska oli hukannut Mannerheim ristinsä viettäessä riehakkaita kihlajaisia. Kauaa Pate ja Liisa eivät ehtineet viettää yhteistä aikaa, kun Paten piti lähteä Kuohulle johtamaan Kuohun Pilken nimistä yritystä. Kuohun Pilke oli Heikki Määttäsen omistama yritys, joka tosiasiassa oli päämajan tiedustelun tilastotoimiston salainen osa. Kuohun Pilke sai rahoitusta Hannes Vehniäisen kautta. Kuohun Pilkkeellä oli töissä entisiä kaukopartiomiehiä ja heille maksettiin valmiusrahaa. Kuohun Pilkkeeltä Suoranta meni opiskelemaan Kurun metsäoppilaitokseen ja valmistui metsäteknikoksi. Vuonna 1948 Suoranta alkoi tehdä yhteistyötä länsitiedustelun kanssa. Mukana oli amerikkalaisia, englantilaisia ja norjalaisia. Suorannan tehtävä oli etsiä vapaaehtoisia suomalaisia, entisiä kaukopartiomiehiä, jotka olisivat valmiita lähtemään Neuvostoliiton puolelle tiedustelemaan. Palkkiot tiedustelumatkoista oli hyviä, Suoranta hoiti kuljetuksia ja rahaliikennettä. On myös huhuttu, että hän itsekin olisi käynyt partiomatkalla. Länsipartiointi Neuvostoliitossa oli kovimmillaan vuonna 1951. Tiedetään, että Suoranta toimi vielä värvärinä ainakin 1954. Ilmeisesti Suorannalla menivät jossain vaiheessa tiedustelupalkkioiksi tarkoitetut rahat ja hänen johtamansa Savon puuliikkeen rahat sekaisin, ja länsitiedustelu ei enää käyttänyt Suorantaa välikätenä. Savon puuliike ajautui taloudellisiin vaikeuksiin ja Paten rahat alkoivat loppumaan. Hän lähti Suomen ensimmäiseen YK-rauhanturvaaja operaatioon 1956. Operaatio oli Suezilla. Sieltä palattuaan vuonna 1957 Suoranta työskenteli Kemi Oy:n palveluksessa vuoteen 1977. Suoranta toimi myös aktiivisesti politiikassa. Ensin hän kuului kokoomukseen, mutta vaihtoi puoluetta 1970-luvulla perustuslaillisiin vastalausensa kokoomuksen kannattamalle poikkeuslaille, jolla Kekkonen valittiin jatkokaudelle. Paavo ylennettiin yliluutnantiksi vuonna 1967 ja Linnan juhliin hänet kutsuttiin 1994. Paavo Suoranta kuoli 4. marraskuuta 2002 Pellossa, ollessaan 77-vuotias. Kiitos kun jaksoit katsoa. Jos Suorannan tiedustelu ja elämä kiinnostaa, suosittelen lukemaan Pekka Turusen kattavan teoksen Salaisen sodan asiamies Mannerheim Ristin ritari Paavo Suoranta.